ollaan jossain tässä lähistöllä kylällä. Lapset johdattaa meitä jonkun luokse, joka on kipeä ja sairas, niin mennään vähän rukoille. Nätin näin. Jes, toinen varsinainen päivä Intiassa. Annukka ja Helke lähti tonne rakentaa koulua. Me jäähän tänne niin kotpuoleen niin sanotusti täksi päivää ja valmistellaan sitten huomiseksi ne uutta reissua. Ja käydään vähän ostaa jotakin eväitä tuolta ja mitä voidaan sitten myöskin mahdollisesti huomenna jakaa. Päivän seikkailut alkakoon. Mä vähän hengailen täällä kylillä. Nyt ollaan matkalla takas tonne, mistä lähettiinkin ja mitenköhän äsken just tapahtui? Niin, satuttiin semmoiseen pieneen niin T-kioskiin, tai en tiedä oikein mikä kioski se oli, mutta sit siinä pyydettiin meitä istumaan siihen, halusi tarjota teetä. Ja ei mitään, tuli tiedon sana, että siinä semmoisella vanhemmalla naisella, että hänellä on vatsakipu. Ja niin ei mitään, kysyttiin, että pitääkö paikkaansa, ja yllättäen piti paikkaansa. Ja kysyttiin, saako rukoilla hänen puolestaan, ja saatiin rukoilla. Ja niin no, mitäs tapahtui? Totta kai ihan parantui. Totta kai kipu lähti kokonaan pois. Amen. Halleluja. Tällain saatiin todistaa Jeesuksesta siinä kylvää heidän sydämeen siellä. Kyllä. Ostettiin vähän kikkareita. Se oli vähän ihmeissään, että kun kysyttiin, että paljon maksaa noin tuo koko ämpäri noin tikkareita, niin ne luuli, että me ostetaan vaan kaksi, mutta me sanottiin, että me halutaan kaikki. No niin, nyt sitten käytiin vähän hankkimassa lapsille tuohon leluja. Meidän tuossa pihapiirissä on paljon lapsia. Ajateltiin tänään ilahduttaa heitä, niin me ostettiin muutamia palloja täältä. Vartetaan tänään lapsia, mennään pelaamaan jalkista sitten kanssa. Yes, oh yeah. Mut miksi mulla on näin paljon sipsiä, niin ei oo mulle itelle. Tässä on varmaan 30 pikkupussia. Okei, okay, are you ready? Let's play! Woo! Hei! Tänään lähdetään vähän koululle jakaa näitä tuotteita ja muutenkin sinne katsoa, miten koulu edistyy, koulun rakentaminen edistyy. Ja sitten siellä on niitä lapsia, siellä on ihmisiä, mennään niitä. Niitä rakastaa, mennään auttaa sinne paikan päälle. Katsotaan, minkälainen päivä tulee. Aletaan olla perillä. Hello. Täällä ollaan koululla ja tähän tosiaan tulee tämä koulun rakennus, minkä Helke ja Annukka rakennuttaa. Tähän tulee 3 luokkaa ja tonne kulmaan tulee opettajan huone. Ja joku peti tai muu vastaava, että se voi täällä sitten olla myös yötä. Ero,
Gittika? Mikä nas? Nars. Nars, nais. Aro, Mitali? Polis. Polis. Radhika? Girja Salota. Girja Pastor. Pastor. Omani, omani, omani. Little place. Ikedi. Lalong persi. Arangke. Rode. Nal bukan dia liprubang rode. Mahtava meininki. Niin mahtava nähdä, miten toi rokki säristyy tossa ja sitten lapset vaan saa niinku kertoa, mitä, miksikä he haluaa isoksi, isona. Me tuotiin tänne sulkkisetti, jalkapallo ja parikin kappaletta, yksi tämmönen kevyempi ja yksi tämmönen vielä vähän parempi pallo ja sitten ilmapallo ja lapset on täällä ihan onnellisin ja meillä on muutamia yllätyksiä heille vielä tuolla, muun muassa teepaidat ja vähän herkkuja myöskin. Siistiä jakaa iloa ja rakkautta näille lapsille, jotka asuu täällä keskellä viidakkoa. Me saatiin jakaa kaikille teepaidat, sit me saatiin jakaa heille tippejä ja tikkareita. Ja näette, minkälainen ilo täällä on päällä parhaillaan. Me kävellään norsujen polkuja pitkin ylös vuorta tai kukkulaa, mikäli onko. Ei vitsi, miten nätti. Tää on joku kylä siis. Täällä se kylä, missä asuu joku Mountain Man. Täällä asuu muutama perhe. Kokonat. Meritesti. Meritesti. Kookokset matkaa. Lähdetään takas. Makeet maisemat. Meillä on myös täällä pekonia tarjolla. Kardom! Täällä taas mennään. Yes. Tämmönen alustavasti rennompi päivä. Mut sitä ei koskaan täällä tiedä, mihin se johtaa. Ihan mitä tahansa voi tapahtua, niin kuin eilenkin huomattiin. Eilen oli suunnitelma vaan mennä tonne, mikä tää on, Viidakkokylään, niin tuottaa lapsille iloa. Mutta sit kun me tultiin takaas, sieltä me pysäyttiinkin yhteen paikkaan rukoilemaan yhden miehen puolesta ja hänen vaimonsa puolesta ja niin kas kummaa ne siellä parantu. We believe you are healed. You are healed. No pain. Yes, no pain. No. Hallelujah. Amen, man. Amen, man. Jesus is Christ. Hallelujah. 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 Sen jälkeen me päätettiin, että ei jaksetakaan tehdä itse iltapalaa, vaan mennään ravintolaan syömään. Joo. Rolle saa tiedon, sanoi, että jollain mun polvi kipeä ja ei muuta kuin kysymään henkilökunnalta, kenellä se on. Ja lopulta keittiöstä löytyy kokki, jolla on polvi kipeä. Ja sitten me rukoillaan sen puolesta, se parantuu ja sitten siellä parantuu yhden toisen tarjoilijan selkä. Ihan ja tällä ihan perusmeininki. Sitten vielä mentiin moikkaa yhtä
Helken kaveria tonne sairaalaan, joka oli ollut leikkauksessa, siunaamaan häntä sinne. No siinä samalla sitten käy kuitenkin niin, että me otetaan kaksi huoneellista ihmisiä siellä siunaamaan ja rukoilee heidän puolesta. Ihan perus, ihan perussettiä. Oh yeah. Me just lähdettiin tuosta apot muutamasta metriä kävelty tuolta kämpiltä ja ollaan hetkiä hengattu tässä ja ei mitään. Tossa sitten tavattiin muutama tyyppi tuossa kojulla ja julistettiin vähän, että taivasten valtakunta on tullut lähelle ja kysyttiin jonkun kipu ja Jarno rupesi kyselemään ja sitten alkoi tapahtua. Ekane oli ihan hiljaa, ei sanonut mitään, mutta sen jälkeen yksi selkä parani. Sen jälkeen mulla on mahakipu, mulla on jalkakipu, mulla on olkapääkipu, mitä siinä nyt oli. Ja ihmiset vaan parantui siinä ja ne aukesi ihan täysin. Halleluja. Ollaan jossain tässä lähistöllä kylällä. Lapset johdattaa meitä jonkun luokse, joka on kipeä ja sairas, niin mennään vähän rukoille. Okei, ollaan vähän aikaa pyöritty täällä ympäriinsä täällä kylällä ja täällä ihan perussettiä tuossa. Yksi kuuro ja mykkä nainen sai kuulonsa takas ja alkoi opettelemaan puhumaan. Ihan normi juttu. Nyt tässä on lapsia ympärillä ja me ollaan tosiaan aloitetaan vähän pelaa niiden kanssa.